Tervehdys Helsingin työväenopiston virtuaaliauditoriosta. Olen Mitsamo Muumintuuk, opiston kirjastonhoitajan avatar, ja kerron tässä muutamalla sanalla sosiaalinen media ja ikäihmiset hankkeen taustasta, tavoitteista ja syistä, miksi olemme hankkeeseen ryhtyneet. Ensiksi muutama sana työväenopistosta. Helsingin työväenopisto on vanha perinteikäs oppilaitos, joka muutaman vuoden päästä juhlii 100-vuotista olemassaoloaan. Toivomme, että olemme suunnan näyttäjiä ja seuraamme aikaamme. Muutama tunnusluku kertoo, että opistossa on noin 30 000 opiskelijaa vuosittain, ja joista monet osallistuvat useammille kursseille, joten kurssilaisia on noin 70 000. Hankkeen kannalta tärkeä ryhmä ovat ikäihmiset. Lähes joka neljäs opiston kurssilaisista on täyttänyt 65 vuotta, ja kaikkiaan yli 55-vuotiaita kurssilaisia on yli 40%. Myöskin tietotekniikan opiskelijoissa ikäihmiset ovat tärkeä ryhmä. Heitäkin on yli 40%. Opistossa on ollut useita tietoyhteiskuntahankkeita, ja nyt vuodesta 2008 lähtien meillä on ollut 2 SOMEDI-hanketta, sosiaalinen media ja ikäihmiset, joista jälkimmäinen on nyt jatkohankkevaiheessa. Liikkeelle paneva voima näiden hankkeiden syntymiseen tuli vertaisohjaajilta. Helsingin työväenopistossa on ollut vuodesta 2003 lähtien vapaaehtoisia henkilöitä, enimmäkseen eläkkeellä olevia, jotka auttavat alkuun tietotekniikan ja tiedonhaun perusasioissa eri puolilla Helsinkiä. Heitä on tällä hetkellä 20. He ovat erittäin innokkaita ja motivoituneita oppimaan uusia asioita. He haluavat pitää tietonsa ajan tasalla, ja he olivat oikeastaan se kohderyhmä, jolle sitten haimme opetushallituksen avustusta. Ja sosiaalinen media oli silloin tulossa 2007, kun hakemusta teimme, ja siitä tuli sitten se substanssi tähän hankkeeseen. Tavoitteemme on tutkia ikäihmisten kannalta sosiaalisen median ilmiöitä. Onko niistä mitään hyötyä ikäihmisen elämässä? Tuoko se mitään lisäarvoa, että liikkuu Facebookissa ja Second Lifeissa? Kakkoshankkeessa on meillä yhteistyökumppaneita, joiden kanssa näitä asioita tutkimme. Sastamala-opisto Länsi-Suomessa ja idässä Kaukametsäopisto Kajaanissa. Myös Vantaan aikuisopisto on mukana ja Suomen rajojen ulkopuolella Sofia-opisto Aurinkorannikolla. Tässä auditoriossa on järjestetty luentoja ja muuta toimintaa, josta Juhana kertoo kohta enemmän, mutta lopuksi kerron muutamalla sanalla tästä virtuaalialueesta. Tavoitteemme on tehdä tästä ikään kuin näyteikkuna työväenopiston toiminnasta niin, että myöskin avattaret, jotka täällä liikkuvat, saattaisivat kiinnostua opiskelusta reaalimaailmassa. Meillä on tuolla taivastasolla Taikametsä, jossa opiston kirjoittajapiirin opettaja, joka on samalla myöskin runoilija, esittää omaa tuotantoaan. Ja Kellarigalleriassa täällä tämän auditorion alapuolella on opiston johtavan kuvataideopettajan taidenäyttely. Ja sitten tuossa auditorion vieressä aulassa on mielikirjani näyttelyjä. Se on sellainen vanha perinne, joka opistossa on ollut jo 20 vuotta virtuaalimaailmassa. Olemme nyt viime syksystä lähtien. Virtuaaliosaston avajaiset pidettiin 15. päivä syyskuuta viime vuonna, ja siitä lähtien täällä johtokunnan jäsenet ovat esittäytyneet mielikirjojensa kautta.